SEDU hakeutui ensimmäistä kertaa mukaan oppimisympäristöhankkeeseen. Appleroinaa. Oppimisen sulo käynnistyi syyslukukauden 2013 alusta. Tavoitteena tablettien ja mobiilisovellusten käytön pilotointi eri ammattialoilla. Pintakäsittelyalalla. Tieto- ja tietoliikennetekniikassa. Matkailualalla. Hotelli-, ravintola- ja catering-alalla. Atoissa, Koulukadulla ja Kurikassa. Kesällä opettajilla ja koulutuspäälliköillä. Autoalalla. 2 yhteistä työpajaa SEDU Spurtin kanssa. Kun päätettiin hankkia 9 iPadia, Appleroinaa. kun päästiin yhteisymmärrykseen laitehankinnoista, piti laatia lomakkeita, jotta opiskelijoiden tuottamaa materiaalia ja kuvia voidaan julkaista, ja että opiskelija voi lainata pädejä ja käyttää niitä myös työssäoppimispaikoilla kuvaamiseen ynnä muuhun. Kehitettiin opettajamentoroinnin toimintamalli. Me mentorit tuetaan ja opastetaan pilottialojen opettajia ja opiskelijoita. Me huolehditaan, että opiskelijat täyttää ja allekirjoittaa kuvaus- ja julkaisuluvat. Me viedään pilotointijakson alussa laitteet opiskelijaryhmille ja opettajille ja käydään läpi laitteen käyttöön liittyvät sopimuksen kohdat. Sitten me opastetaan opiskelijoita ja opettajia laitteen käyttämisessä. Keskustellaan ja ideoidaan laitteen käyttöä. Ollaan tukena myös matkan varrella ja hankitaan tarvittaessa uusia sovelluksia. Aina silloin tällöin pädejä on haluttu lainaksi henkilöstöiltapäiviin, ja aina kun laitteet vaihtavat paikkaa, mentori siivoaa ja palauttaa laitteet alkutilaan. Kaikki me hanketoimijat ollaan muuten Inno-Omnian kouluttamia somementoreita. Toinen tavoite oli pelien opetus- ja ohjauskäytön edistäminen. Me Datanomien osuuskunta SEDUNET voitettiin tarjouspyyntökilpailu. Me ohjelmoitiin selainpeli, jonka sisältö kuvaa SEDU omapolkutoteutuksia. Projekti opetti meille tekijöille paljon tiimityöstä ja itse ohjelmointityöstä. Oli meillä tosi hauskaakin. Osuuskunnan ohjaava opettaja Ari Autio auttoi meitä ohjelmoinnissa ja Anne-Kaisa johti projektia. Hyvä meidän tiimi. Pojat toimi todella ammattimaisesti. Pelin sulohahmon tarvikkeet ja vaatteet suunnitteli Jurvan graafisen suunnittelun osuuskunnan opiskelijat ja itse hahmon Jukka Katajamäki. Käy pelaamassa tietokoneella sulo.sedu.fi. Kännykkään peli on liian iso. Opiskelijoilta ja opettajilta on kerätty palautetta pädien käyttökokemuksista. Palaute on ollut tosi myönteistä. Palautteita on toimitettu myös tietohallinnolle. Hankkeella on ollut monenlaista merkitystä. iPadien hankkimisen yhteydessä huomattiin, että olemassa olevat tiedonsiirtoyhteydet olivat todella hitaat. Oli neuvoteltava uudet sopimukset. Langattomien verkkojen puuttumiseen on myös alettu puuttua. SEDUssa todella havahduttiin opetusteknologian kehittämistarpeeseen ja perustettiin sulon käynnistyessä opetusteknologiatyöryhmä. Nykyisin joka yksikössä on opetusteknologia vastaava, joka toimii samanlaisessa roolissa kuin sulon opettajamentorit. Opiskelijat ovat kuvanneet tekemisiään ja raportoineet töitään eri sovelluksilla, sarjakuvana, mielekarttana tai videotrailereina. Erinomainen ja nopea apulaite on ollut myös tiedonhaussa. Opiskelijat ja opettajat ovat ottaneet laitteet mielellään vastaan. Käyttö on sujunut pääosin ilman ongelmia. 1,5 vuoden käytön jälkeen laitteet ovat edelleen hyvässä kunnossa, eivätkä ne ole olleet rikki. Inno-Omnian somementorikoulutuksessa saatiin tietoa paljon uusista appseista ja monenlaisia käyttötapoja appsien käyttöön opetuksen tukena. Appseista tutustuttiin esimerkiksi ääntä ja kuvaa tallentavaan Doodlecast Proihin sekä Strip Designeriin, joka tekee vaikkapa käyttöohjeista sarjakuvia. Nyt meillä on 2 uutta oppimisympäristöhanketta.
oppimisen Sulo 2, jossa pädejä käytetään lähinnä työssäoppimisen yhteydessä. Ja 3D-tulostuksen opetuskäyttöä edistävä hanke edu3d.fi. Sulo 2-hankkeessa hankittiin lisää iPadeja 13 kappaletta ja salkku kuljettamiseen, jolla voidaan keskitetysti siivota ja palauttaa laitteet uutta käyttäjäryhmää varten.